Moi tyypit! Tänään mä pelaan Among Usia, koska se on hyvä peli. Niin toivottavasti mä oon tänään imposter. Pitää vaan ottaa hetki. Sillä aikaa kun otetaan täällä, tilatkaa. Ehkä, jos ootte. Nyt se alkaa, okei. Israel Imposter, tilatkaa. Ei oikeesti. Crewmate. Eikös engineer? Ei edes engineer. Kiva tietää. Kiva tietää. Lombrag. Toivottavasti sä et oo se yksi, joka tappaa mua. Okei. Okay. Mä en aio koko ajan katsoa kameroita, koska se olisi outoa. Tai ei outoa, mutta aika tylsää. Holy! Shoot! Älä seuraa mua. Tässähän voi olla täskeäkin. Ego, älä tapa mua. Mä tykkään, että tästä tuo Ego näyttää tommoselta kanalta. Kafeteriassa on yksi tehtävä. Oh no! Bob is dead. Missä se kuollut juttu oli? Bob the Builder. Reactor. Reaktorissa hän kuoli. Joo, en oo ehkä lähtenyt reaktoriin. Mä ehkä skippaan tän votin. Vote alkaa kohta. Sweet hit, sweet venom. Mitähän sanoo? Skip. No. Kasi otetaan. Do we skip? Joo, nekin agree skippaamisessa. Come on. Noniin. Yksi vuottasi maroon. Mikä lienkään se väri on. Noniin. Seuraavaksi mun täski ois O2:issa. Ei voi olla niin vaikea, se on aika lähellä. Yeah. Tämähän on helppo. Ihan kaikki muutkin. Sisään. Niin, mulla on vielä... Oh my gosh! Okei, mun kuitenkin pitäis aso O2:issa, juuri missä mä tein mun täskeä. Niin tehtäviä. Onks tää oikee? No miksi kukaan ei tee sitä? Mitä te? Eikö mitään tapahtunut? Juuri sopivan aikaan. Aikooko sen tappaa mua? Okei. Mitä? Noniin. Siinä. Umismän on niin paha. Okei. Katso tätä, katso. Mä en tekee täällä täskin. Oi. Taasko? O2:issa. Okei, pitää olla nopea.
1, 3, 5, 3, 0. Okei. Yes. Huhhuh. Olipa lähellä. Hei, mulla ei ole enää tehtäviä. Joo, nyt mä voin katsoa kameroita. Voin katsoa kameroita! Portas, noniin. Kuka ois tappanut hänen? Ketä mä ottaisin? Vote Peppa Pig. Onko tässä Peppa Pig? Ei. Near O2. Se ei oo ainakaan Ego. Joku on saamassa Cocomelon. Ting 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 ting. Okei, tää on ihan outoa. Niin. Hetkee, onks mä tabletissa? No Ego on mun kaveri, hän on muna. Niin, mä voittan itseään. Eikö ei, se on mä. Rizek. For no reason. We need a poop. Okei, mitä ne on sanomassa? No, votatkaa vaan tai jotain. Meillä on silti 2 imposteria. No niin, Ego, sun kannattais nyt voittaa. Come on. Noni. Okei, 2 vouttas mua. No one was ejected. Tie. 2 imposters remain. Okei, tää on paha juttu. Okei. Juuri sitä mitä halusin. Reactor meltdown. Joku tekee tota. Ei! No! Mä kuolin. No tää on aika boring, koska mä oon jo tehnyt kaikki mun taskit. Hetken, katso kuinka paljon taskiä on tehty. Tänään pitää olla easy peasy. Katsotaan kuka muu on imposter. Ego, se munatyyppi on imposter. Hän oli mun kaveri. Hitsiä. Kiva tietää. Okei, no molemmat ovat imposteri, niin ne ei voi tappaa. Kiva tietää, että mä en vaan skippaa tähän ennen kuin vasta kun äänestys tulee. Kiva tietää, että me hävisimme. Toivottavasti mä oon imposter. But I do want to play again. Ja, good game. Oh, FF, ei FF. GG. Okei, nyt mä haluan vaihtaa mun väriä banaaniksi. Okei, sitä on jo otettu. Mitä? Okei. No, jos te ette tiennyt mitä mä tein, mä reporttasin häntä.
So yeah. Well, the game started. Imposter. AS Engineer. Oot sä tosissas? No, mitä tekin nyt äsken? Ei oo vaikeeta. Electricalis. Mä vaan aloin tekee tehtäviä yössä. Mutta ihan sama. Pip. Siinä. Oi vaan. Eikö sitä jo tehty? Niin. Ja joku kuoli. Aha, se on se tyyppi, ketä mä reporttasin. Joku tyyppi sanoi, että se on... No, ai keltainen. I mean, okei. No joo, totta. Miksi? Oh. Let's see. Mikä tuo ääni oli? No kai sitten mä voin. Zoo. Miksi se on zoo? No. No siinä mä teen noin. Niin nähän on ihana. Aha, kiva tietää. Kiva tietää. No toivottavasti se, ketä valittiin pois, on imposter. Eikö niin, Aldi? Kenen kuullut tota? Ja sama. Holy shoot! Oh my gosh. No. Nyt Electricalissa oli semmonen... Hetkinen. Jos hän ei ollut imposter, oliko se keltainen tyyppi? Juu, mä oon hyvä tässä tehtävissä. Okei, taas. No missä hän venttas sitten? Mä saatte keltainen venttas. Niin. What? Inappropriate. No oli yellowinkaan. No yellow is vent. Shut up, wood. And shields. Okay, never mind. Okay, then let's just vote yellow. Dude! Huh? So maybe yellow and white? Bob is right. I need men vote them vielä. Just what I thought. Imposter enää yksi! Ja lähti pois pelistäkin. Hyvä hänelle. Ei, sä et aio tappaa mua. Mä vaan haluan, että hän tappaa mua. Vihdoinkin mä voin tekemään mun täskiä ilman ketään tappaamattomaa. Ai noin ei aio muka tapahtua. Okei. Se oli molemmat! Ja siinä mä aion tekee täskejä. Kiva tietää. Toivottavasti ne voittaa. Myös mun seuraava olisi adminissä.
Okei, mä en palata tähän, koska tässä ei ole yhtään väliä. Hei, joku löysi mun bowling. No niin, nyt mä voin tekee mun täskejä rauhassa. Nyt mä voin tekee mun täskejä. Tää voi olla helppo. Oh my gosh! Vihdoinkin tuli over se peli. Mä voin tekee mun täskejä. Joku ampumispeli. Siinä se. Siinä se. Siinä te. Chi-cha-che. Lilele. Du. Kommenttakaa, missä luokassa te olette. Navigationissa olisi mun seuraava täski. Okei. Ja onko tää kaikki? Joo. No just hyvään aikaan. Aha. Purple vent. Miksi? See you purple sun. Sehän on valkoinen. Niin. Se on valkoinen. Listen, rule me out. But after me, Josh. No, you went. Oh. Honey? Come on, Rizik, voittaa. No joo. Hey guys, you hear this? Yep, that's the same little frame. Yeah. Guess what flavor is it? It was not the imposter, I knew it. Okei, mä tein nyt kaikki mun taskit, so. Go away. You suck at driving. Yksi on storageissa. Hey man, you suck at driving. Can you just leave it alone, please? Oh my gosh. Hävitimmekö? Okei, meidän pitää nyt pelata tätä niin kauan ennen kuin me voitamme. Tuleeko Soli pelaa Among Usia? Mitä tarkoitat, että en mä voi? Kyllähän voit. Voit muuten halua, koska mä en voi kirjoittaa jotenkuten. Kyllähän voit. Oh yeah? No deleteaa se ja tuu takaisin. Kokeile sitä. Ei se varmaan toimi. Aha. Mikä te on? Okei, tää on joku. Mä voin hostaa peliä. Filter, game type, classic, hide and seek. Oh You yes. live in Aaron. What are you doing here? Okay. Confirm. I want to play hide and seek. Me too. Are So- you gonna play hide and seek? This is gonna take a while, so I guess I'll customize. Are you gonna do a part 2? Wait a minute. Mä juoksen niin hitaasti. Okei, no ainakin. Onks tää nopea? Holy shoot, liian nopea. Joo, näytä nimeä.
Dahoud. Crewmate vision. Imposter vision. Hey guys, I'm about to do something dumb. Wait. Max time invent. Find imposter speed. Hear this, guys? Stop it! Yummy! Okay. Kai tää on sit vaan flashlight mode. Se ois kiva, mut ei. No joo, laitetaan. No this gonna take a while. Oh, ai niin, se nopeus. Onks tää hyvä? Just hyvä. Okei, viimein pasa tähän. Nobody has still come. Not even Ollie. Haja. Mites mä ostan jonkun taas uuden? Haja. Please, please. What please? What are you pleasing me for? Now I just gotta wait. Classic. Laitetaan stupid. publiciin. Mitä? Mä laitan sen publiciin, että ihmiset voi tulla. Vihdoinkin joku tuli. Lähti pois! 9,000! Oikeesti! It's been over 9,000! And the way is still coming. Mä en pausaa. Matti, has it... I give up. Mä en vaan löytää pelin. Instead of doing your own mind. Onks tää? Dahoud. Okei, tässä on 15. Okei, nyt 14. Mutta ei nyt haittaa. Hetken, hä? Mä olisin hetken, onks tää hide and seek? Ei taida. Eikö mistä taitaa olla? Toka. Oh, tää on. Tää on hide and seek. What? Run! Okay, I'll come. Mulla on täski. What the heck? Oh no! Ah! Joku on tapettu! Mä en mennä venttiin taas. Ei mun piti lähteä pois. Holy shoot! Eikä! Nyt tapettiin. Oh no, onks kaikkia tapettu? You're dead. Enjoy the chaos. So I should. Oh shoot. Oh shoot. I would want to be the hide and seek. Girl, you want to be the seeker. It's not hide and seek. It just sounds too Oh. Somebody has been killed. Oh Niin tossa on se meter. Tossa on se aika. Ei. You've lost. I want to play again. Guys, subscribe to the channel or you'll sound like this. You stupid. Yeah, like this.
You stupid. Wait, let me just do it and it'll sound like this. Wait. You stupid. Yeah, it'll sound like that. Or this. You stupid. Or this. You stupid. Or this. You stupid. Noniin. Or you might be drunk. Mä ipotan tähän hetken. Nyt startataan. What? Nyt startataan, no niin. 2, 1. Oh my god, bro. Can I at least have a turn in your tablet? Osborn. Aha, Matti. Mummo on yrittänyt FaceTimaa sua. Okei. Onks sä herännyt? Ei, mutta on oikeesti yrittää. Jaa! Joku on jo kuollut! Oh no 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 no. Oho. Oipa se lähellä. Kiva juttu tietää. Juuri. Taas kerran. Okei, niin melkein kaikki on jo tapettu. Oh! Mihin hän meni? Eikö hän odottaa siellä? This is so satisfying. Okay. Well, this is awesome. Now it's starting! Oh shoot! Okay. No? Okay. Ei se on mitään näin tilanne. Niin, sä jo tilasit. My gosh! Somebody has been killed. Oh. Ah! Kuka se olisi? No en tiedä. Oh my gosh. Sisi, No. ehkä joku paino väärää vahingossa. Yikes! Aha. Se on teidän kaveri. Kuka? Almost dead. Matti, hei. Somehow, I'm still alive. Jostain syystä mä oon silti jaossa. Hei! Mä voitin! Mitä? Mitä? You died.